yhdistynyt täällä. Mitä helvetin hallia tää yrittää rakentaa tähän? Tää niinku semmoseen ilmaleijariin sinne. Mitä vittua? Mitä vittua vielä kapa? Loppu klutsutakaa. Jos vittu. Kapo vaan saatan. Lähtee vihreille. Mikä? Mä joudun fighttaa näitä. Ei saanut hyötyä mua kertaakaan. Mua löysi ehkä kerran tai kaksi. Oho, siellähän räjähti! Mä komboisin nää kummankin. Nice. Kavit. Tapassa. Älä anna kripeton saadis. Täällä nää. Mikä kombo? Akseli kärräs. No ihan kunnon kyllä. Oho, tänne puna... Hyyppi luuli pääsevänsä takaa. Mä olin niin saatana hidas, niin ei se mene mihinkään. Saat sä sen? Joo, tätä yrittää oikeesti. Se yrittää mennä meille. Se yrittää. Tippu voidiin. Varmasti nyt kuule. Se tuli... Se juketti hyvin. Mitä tää play sattu? Vaan rikoin sen vikillä sen. Jäänyt odottaa. Mä sain yhden. Tää ei osannut.